Moikka kaikille! Hyvää sunnuntai-iltaa. Tai milloin tätä nyt ikinä katsottekaan. Ensinnäkin kiitos kaikille ihanille kommentoijille. Te piristätte aina mun päivää. Ja tietysti kaikille lukijoille. Mun blogissa on nyt bloggerin kautta 100 lukijaa. En olisi ikinä uskonut, että heitä on nytkin monta. Kiitos siis ihan hirveästi. Ja tietenkään anonyymejä ja Facebookin ja Bloglovinin ja blogilistan kautta seuraavia unohtamatta. No, tälleen sunnuntain ja 100 lukijan kunniaksi mä ajattelin tehdä tällaisen vähän erikoisemman postauksen. Tuolla töissä tosiaan noita koulukuvia kattelee ja muistaa ne omat koulukuvausajatkin. Tai siis niin. Koulussa ja päiväkodissa niitä kuvia otettiin. Niin siis ensinnäkin mä on aina ärsyttänyt se, kun ne kuvaajat niin kun yrittää väkisin saada hymyilemään ja nauramaan. Kyllähän te tiedätte, mitä silloin käy. Ja ne lapset on sillä tälleen. Mä haluan kuvaa. No, jotkut on tyyliin itkuu partaalla siellä ja sit ne pakottaa hymyilemään. Sit niille tulee semmonen kauhea sammakkohymy, joka on oikeesti ihan järkyttävä. Tosi nättiä. Sitten sekään ei riitä kuvaajalle tietenkään, koska se on kamalan saman näköistä. Anteeksi nyt vaan, jos joku tykkää sammakkohymyistä, mutta mun mielestä on melkein parempi, että antaa sen sit olla vakavana näin, kun et pakottaa sen hymyilemään, koska siinäkään ei. Sitten kun yrittää naurattaa lisää, niin sitten tulee tällaisia kuvia. Niin kuin tosi nättiä oikeesti. Siis kyllähän aina välillä on onnistunutkin, kun noita omia kuviakin katsoo, niin kyllä siellä nyt joku tavallisen hymyn tapainen on. Tai sit sellainen, niin kuin missä näkyy hampaat, sellainen aito hymy. Ne on tietysti kaikkein nätimpiä kuvia yleensä. Mutta kun se väkisin tuleva hymy, niin se on vaan yleensä semmonen irvistys. Ei nättiä. No mutta mä räpsin teille vielä sellaisia hienoja näytekuvia noista yleisimmistä koulukuva-ilmeistä, mitä niinku noista omista kuvista kun katso, niin löytyy ainakin ihan kivasti. Joo, ei mulla muuta. Hyvää illanjatkoa. Moikka!